Me koitan. Joo, mä otan video. Kannattaako tuossa lähteä eka kättä heittää vai nostaa jalkaa? Ja oikein jalkaa vielä vähän alhaalla. Saako sen jalan sinne pokettiin? Niin tuolla on joku. Sais se käännettyä sen vasemman käden niinku toiselle? Just silleen ja jos sä laitat sen pokettiin se oikean jalan siihen, sit sen käden ja sit vaihdat. Sit se vasen jalka sinne. Just, luota vaan. Venga, Mikaela. Miguel, venga. Hyvä. Venga, venga. Venga, Miguel. Miguel, vamos. Miguel. Venga, venga. Sit vaan loppuun se. Ale, ale. Jump to the top. It's a good one. Do not stop. Mä en osannut tota sanoa espanjaksi. Mikä? Jump to the top. Jee. Siinä on Hyvä. Vähän sellaista pohdintaa tässä Kumppaneen ylöspäin.